puhutaan hetki ihan tosissaan. Mä oon lähipäivinä, nämä mun videot on ollut tosi laiskasti tehtyä. Mä oon tehnyt ne tosi nopeasti. Päivän valoa on niin hemmetin vähän. Ja sitten jos kuvaa esimerkiksi katon valolla, tulee semmosia keltaisia videoita niinku... Toinen syy, mä en löytänyt sitä intoa nytte jotenkin, kun tehnyt tää monta päivää putkeen. Tän oikeastaan tähän on kolmaskin syy. Se, että mä oon yksinkertaisesti vaan nauttinut elämästä. Mä oon vaan ollut ja tehnyt ja niinku, en mä tiedä, vaan nauttinut. Ja niin teidänkin pitäis. Koska mä uskon, että just sinä, ketä katot mua, sä tulet saavuttamaan sun unelmas. Sä tulet saavuttaa sun unelmat ja kaikki sun haaveet. Sä pääset tekemään ihan kaikkea, mitä sä oot haaveillut tekemässä. Just sinä, mä uskon, että just sinä tulet saavuttaa sun unelmas. Sun pitää vaan jaksaa uskoa ja antaa aikaa sille. Jos tulee epäonnistumisia, niin sitten jatka silti. Ehkä vähän aikaa mietit, että voi vitsi, tuli epäonnistuminen, mutta sitten jatkat vaan tekemistä. Jos se olisi teillä sitten YouTube, niin sitten vaan teette YouTube-videoita, vaikka ei niitä suvajia tulisi. Teette silti vaan siitä syystä, että te tykkäätte tehdä niitä. Jos te saatte 0 katsojaa, kertokaa kavereille, mä teen videoita hei. Ja silleen niinku, levittäkää sitä vähän, se lähtee ehkä leviämään enemmän. Muista myös tää. Tulee olemaan vaan yksi sinä, ja sut elää vaan kerran. Älä pelkää ottaa riskejä. Tai kuitenkaan meinaa, että sun pitäisi ottaa tyhmiä riskejä, mitkä vaarantaa sun henkes. Mutta esim. Jos sulla on ihastus, älä pelkää mennä kysymään siltä kasvotusten, että voitko olla, lähdetkö ulos. Mitä ikinä haluatkaan kysyä siltä tai sanoa sille. Älä pelkää mennä sanoa sitä kasvotusten sille. Älä pelkää ottaa riskiä. Mä otan lainauksen semmoiselta tyypiltä kuin Gary V tähän juttuun. Sä et voi voittaa, jos sä pelkäät hävitä. Uskaltakaa ottaa riskejä näissä niin kuin, tämmöisissä jutuissa. Olkaa rohkeita. Älkää olko uhkarohkeita, mutta olkaa rohkeita. Uskaltakaa ottaa riskejä. Mä toistan itteni koko ajan, mutta mä uskon ja tiedän, että sinä just siinä. Sinä tuut saavuttaa sun unelmat. Mikä ikinä sun haave onkaan. Sä tuut saavuttamaan sen. Mä näytän sulle, miten mä tarkoitan. Tässä on hyvä elämä. Mitä ajatellaan hyväksi elämäksi. Tässä on sun. Sä tuut elämään älyttömän hyvä elämä. Sä tuut saavuttaa sun unelmat. Sä tuut tekemään, mitä sä haluut. Ja sä tuut nauttimaan elämästä. Jes. Tää oli tämmönen puhevideo. Ottakaa sisään, mitä haluutte. Mun teki meille tehdä tämmönen. Ja loppuviikosta tulee lisää petejä ja taleja, koska niistä kaikki tykkää. Niin. Kyllä. Mutta joo, ei mitään. Nähdään ensi videossa. Moro!